Kiitos, kiitos oikein paljon ja äärimmäisen mukavaa nähdä, että juuri sinä olet näin runsaslukuisena saapunut seuraamaan luentoani, joka tänään käsittelee maanjäristyksiä ja maanjäristysaaltoja. Magmatyyppien erilaistumista käsittelevällä luennollamme totesimme, että litosfäärilaatat voivat liikkua toisiinsa nähden eri tavoin. On olemassa litosfäärilaattojen erkanemisvyöhykkeitä, kuten valtamerten keskiselänteet, jossa astenosfääristä virtaavat basalttiset magmat liikuttavat yläpuolellaan olevaa litosfääriä. Ja tästä samaisesta basalttisesta aineksesta syntyy kaiken aikaa uutta merenpohjan kuorta ja litosfääriä erkanemisvyöhykkeen reunaan. Nämä ovat maankuoren kasvualueita, ja jos jossakin kerran muodostuu uutta maankuorta, on ilmeistä, että jossakin sitä täytyy myöskin tuhoutua. Tutustuimme andesiittiseen tulivuoritoimintaan. Nämä olivat paikkoja, jossa kaksi naapurilitosfäärilaattaa törmää toisiinsa, toinen painuu toisen alle ja alkaa hissun kissun kuumeta ja sulaa työntyessään takaisin astenosfääriin. Ja täällä syntyy andesiittisia magmoja, jotka sitten ovat sitä raaka-ainetta, mistä mantereet muodostuvat. Mantereinen kiviaines on kevyempää kuin merenpohjan kuori. Selityksenä on yksinkertaisesti se, että tässä tislausvaiheessa merenpohjan kuoresta ja litosfääristä, joka sen alla on, vain osa sulaa. Suuri osa jää sulamattomaksi jäännöskiveksi, joka palaa takaisin astenosfääriin ja sulaa vasta pitkien ajanjaksojen kuluessa. Andesiittinen magma on siis vain pieni osa siitä kiviaineksesta, joka alityöntövyöhykkeessä syvyyksiin sukeltaa. Kuitenkin tästä tislatusta vähäisestä aineksesta muodostuu merenpohjan laattaan verrattuna huomattavan paksuja mantereisia maankuoren osia. Toisin sanoen, tämän kiviaineksen, josta mantereet muodostuvat, täytyy olla harvempaa kuin merenpohjan kiviaineksen. Tämä selittääkin sen asian, että mantereet ovat kerran synnyttyään periaatteessa ikuisia, niitä vain sitten erilaiset eksogeeniset eroosiovoimat kuluttavat, kuten vaikkapa mannerjää, tuuli, sade, virtaava vesi. Alityöntövyöhykkeiden kohdalle voi geologisen historian kuluessa joskus muodostua myöskin kahden mantereen törmäyspaikka. Hyvä esimerkki tällaisesta tapahtumasta osuu mesotsoiselle maailmankaudelle, toisin sanoen permikauden jälkeiseen maailmaan. Permikaudellahan maapallolla oli valtava jättiläismanner Pangaea, joka jurakaudella hajosi pohjoiseen ja eteläiseen suurmantereeseen. Pohjoinen oli nimeltään Laurasia ja eteläinen oli Gondwana. Tämähän oli tämä hauska muistisääntö, että Pangaean keskelle syntyi Ura, eli tämä meri kaudella, jonka nimi on Jura. Ja nyt jurakauden lopussa ja liitukauden aikana tuo eteläinen valtava suurmanner Gondwana alkoi vihdoin viimein murentua mantereiksi, jotka nykyäänkin tunnemme: Etelämanner, Etelä-Amerikka, Afrikka, Australia ja Intia. Se tapahtui siten, että Gondwanan keskelle alkoi syntyä uusia erkanemisvyöhykkeitä. Ja havainnollisuuden vuoksi esitän tämän tässä ikään kuin nyt pelkkä Intia sieltä irtautuisi. Intiahan kuuluu itse asiassa samaan litosfäärilaattaan kuin Australiakin. Ja koko Indonesian saariketju on sitten tämän kyseisen litosfäärilaatan alityöntövyöhyke suhteessa Aasiaan. Kaavamaisesti, jos nyt ajattelemme, että tässä olisi tosiaan pelkkä Intia irtautumassa tuolta eteläisestä suurmantereesta eli Gondwanasta, niin sinne Gondwanan keskelle olisi siis muodostunut Intian muodot rajaava erkanemisvyöhyke. Ja täällä jossakin lähellä päivän tasaajaa on sitten ollut tuo muinainen Laurasia, toisin sanoen Pohjois-Amerikan ja Aasian yhteismanner, ja Eurooppa siinä tietysti myös samassa kakussa.
Kun täältä Intia lähti kulkeutumaan kohti Laurasiaa, Laurasian edustalle muodostui tämän Intian ja Australian litosfäärilaatan reunan kohdalle alityöntövyöhyke, jonka merkitsen tähän tällaisena sahalaitana. Sitä mukaan, kuin tämä merialue Intian ja Aasian välissä tässä alkoi kaveta, tällä Gondwanamantereen keskellä olevassa Erkanemisvyöhykkeessä syntyikin uutta valtameren pohjaa. Uusi valtameri alkoi levetä vastaavasti tuonne. Ja nyt seuraavassa kuvassa esitän lähiksen tästä Laurasian etelärannikosta, paikasta, jossa Intian manner painui Aasian mantereen alle. Siinähän on kyseessä siis klassinen alityöntövyöhyke. Täällä on tuo litosfäärilaatta, jonka päällä keikkuu hulppeasti tuolla Intia. Ja siellä Intian eteläpuolella Gondwanamantereen ja Intian välissä on levenevä valtameri. Vastaavasti Intian litosfäärilaatan törmätessä Aasian litosfäärilaattaan tuossa välissä oleva merialue on kaiken aikaa kavennut. Ja tämä alityöntövyöhyke itse asiassa on sitten ollut vastuussa siitä, että tänne Aasian mantereeseen on syntynyt uusia andesiittisia mannerkuoren aineksia. Tässä nyt on ikään kuin tämä Laurasia tai sittemmin Aasia. Ja kuten sanottu, tuossa välissä oli meri. Hirmuliskojen sukupuuton aikaan noin 65 miljoonaa vuotta sitten Intia oli oman litosfäärilaattansa päällä tullut jo sitten kiinni Aasiaan. Ja tässä törmäysvyöhykkeessä syntyi maapallon korkein vuoristo eli Himalaja. Ja yhä edelleen Himalajan juurten uumenissa täällä syvyyksissä on tällainen aktiivinen alityöntövyöhyke. Se ilmenee niin, että Himalajalla tapahtuu jatkuvasti maanjäristyksiä. Himalajan rinteeltä muuten löytyy tässä muinaisessa kadonneessa meressä eläneitä ammoniitteja, niitä pikkasen mustekalaa muistuttavia kuorevia fossiileita ja myöskin muun muassa kalafossiileita. Tämänkaltainen törmäysvyöhyke, jossa mantereet lopulta liittyvät kiinni toisiinsa, muodostaa harvinaisen tiukan sauman niin, että tällaiselle kohdalle ei uusia erkanemisvyöhykkeitä hevin synny. Toinen hyvin samantapainen saumapaikka, törmäysvyöhyke, on nykyinen Uralvuoristo. Siinä Baltian kilpi, eli Euroopan ydinalue, törmäsi Siperiaan. Ja sehän tapahtui tuolla Devonin kivihiilikauden aikana ja jatkui kyllä vielä permikaudellakin. Ehkäpä muistatkin, että se on herkyyninen poimutus, joka silloin tapahtui. Toisin sanoen se variskilainen poimutus, jossa oli siis asialla tämä varis ja variksella oli ski. Hiihtävä varis. Vielä on syytä pikaisesti palauttaa mieleen, että litosfäärilaattojen välillä saattaa olla myöskin horisontaalista liikettä. Näitä paikkoja kutsutaan hankaussaumoiksi ja se muodostuma, mikä muodostuu tällaisen kahden naapurilitosfäärilaatan hankauskohtaan, on nimeltänsä siirros tai siirroslinja. Kuuluisin tällainen on San Andreaksen siirros Kaliforniassa, Yhdysvaltojen länsirannikolla. Sekä Los Angeles että San Francisco sijaitsevat tällaisen siirroslinjan kohdalla. Täällähän tyypillistä on, että nämä kaksi naapurilaattaa hirttäytyvät kiinni toisiinsa tuolta niks-naks, ja siinä kohdassa sitten aina silloin tällöin jännitys purkautuu ja syntyy maanjäristyksiä. Kaikki edellä kuvatut laattojen reunavyöhyketyypit on alueita, joissa esiintyy runsaasti vulkanismia, eli tuliperäistä toimintaa, ja myös maanjäristyksiä. Leikitäänpä, että meillä tässä olisi tällainen subduktioalue, siis alityöntövyöhyke. Täällä kahden litosfäärilaatan kontaktipinnassa tapahtuu maanjäristyksiä. On olemassa niin sanottuja matalia maanjäristyksiä, jotka tapahtuvat noin 50 kilometrin syvyydellä.
Ja sitten syviä maanjäristyksiä, jotka voivat tapahtua usean 100 kilometrin syvyydellä, tyypillisesti 200-300 kilometriä. Tätä paikkaa, jossa järjestys varsinaisesti alkaa, kutsutaan fokukseksi. Vaikka se tällaisessa kaavakuvassa esitetäänkin pistemäisenä, ei se oikeasti ole mikään piste, vaan saattaa olla valtavan pitkä, jopa monen kilometrin mittainen alue. Ja tyypillisesti tällainen järjestys litosfäärilaattojen saumakohdassa etenee sitten sitä saumaa pitkin niin, että itse se järjestys voi mennä vähän niin kuin juna tuhansia kilometrejä paikasta toiseen. Vuoden 2004 Tapanin päivän tsunamin aiheuttanut maanjäristys tapahtui Indonesian saariston edustalla alityöntövyöhykkeessä. Ja sielläkin se järjestyksen aiheuttama liikunto tapahtui yli 1000 kilometrin mittaisella matkalla siinä alityöntövyöhykkeessä. Eli valtavan pitkiä nämä nyt sitten oikeasti ovat. Tuo kohta, jossa järjestys varsinaisesti saa siis alkunsa, on nimeltänsä Focus. Siitä käytetään myöskin nimitystä Hypocentrum tai suomalaisittain Hypocentrumi. Hypo tarkoittaa jotakin alla olevaa. Vaikkapa meidän aivojemme osa hypotalamus on talamus-nimisen paikan alapuolella, väliaivojen pohjassa. Ja jos täällä kerran on tällainen Hypocentrumi, niin sitten voisi aavistella, että on olemassa myöskin paikka tämän yläpuolella. Ja täällä maan pinnassa suoraan Hypocentrumin päällä on epicentrumi. Epi tarkoittaa pintaa. Jokaisesta maanjäristyksestä lähtee kahdenlaisia järjestysaaltoja. On olemassa niin sanottuja S-aaltoja. S tulee sanasta secondary, joka tarkoittaa englanniksi toisena saapuvaa. Tämä S kuitenkin osuvasti kuvaa myöskin näiden aaltojen liikettä. S-aallot ovat nimittäin niitä, mitä me näemme vaikkapa meren tai järven pinnalla. Näille aalloille kuitenkin on tyypillistä se, että ne etenevät vain kiinteässä aineessa. Ne voivat siis mennä vielä nesteen pinnalla, mutta itse siellä nesteessä ne eivät liiku. Tämän voi todeta menemällä kovan myrskyn vallitessa vaikkapa meren rannalle ja sukeltamalla sinne pohjaan muutaman metrin syvyyteen. Siellä on ihan lepposta, siellä vesi ei hötkyille mihinkään suuntaan. Mutta heti kun nousee pinnalle ja nostaa päänsä ylös, niin siellä on sitten näiden pinnassa menevien S-aaltojen riepoteltavana. S-aaltojen nopeus maan pintaosissa on luokkaa 3 kilometriä sekunnissa. Jos kerran on secondary wavesä ja siitä voi jo aavistella, että jossakin on sitten myöskin nopeampia aaltoja, jotka tulevat ensimmäisinä perille. Ne ovat nimeltänsä primary waves. Primary, sehän tarkoittaa ekana saapuva. Nämä P-aallot ovat luonteeltaan puristusaaltoja. Jos ajatellaan, että meillä on tässä vaikkapa tällainen ratakiskon pätkä ja sitä kolautetaan lekalla päähän, sananmukaisesti toiseen päähän napautetaan, niin siitä lähtee tällaisia pitkittäisiä puristusaaltoja tämän ratakiskon läpi. Niin, että jos ratakiskon toiseen päähän joku erehtyy pistämään vaikka korvalehtensä tuohon ja kuuntelemaan, että no miltä se kilahdus oikein siellä tuntuu, niin tämän iskun voima saattaa tuottaa ilmeen, joka on tuollainen. Pahalta näyttää, ahistaa ja sattuu. Isku tulee sellaisenaan sieltä kiskon läpi. Primary wavesien P-kirjain mukavasti kuvaa nyt sitten vaikkapa tätä pitkittäisyyttä. Yhtä lailla tässä voisi olla muistisääntönä vaikka peräänajo, toisin sanoen ketjukolarissa autoletkan lävitse menee tällainen tyypillinen P-aalto. Takimmaisesta autosta aina etumaiseen saakka, täkä, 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 täkä. Näiden aaltojen nopeus on
suurempi kuin S-aaltojen. Oikeastaan se on ymmärrettävää, koska itse tämä puristus menee jo valmiiksi tämän liikkeen suunnassa. Se ei hukkaa energiaansa S-aaloille tyypilliseen vatkailuun. Ja näiden nopeus on taas tuolla litosfäärissä 6 kilometriä sekunnissa. Maajäristysaallot jaetaan kahteen tyyppiin vielä sen perusteella, miten ne etenevät täällä maassa. Leikitäänpä, että tässä meillä on nyt maapallo halkileikattuna ja jossakin tapahtuu järistys, vaikkapa tuolla. Sieltä järistyksestä lähtee näitä P- ja S-aaltoja pintaa pitkin ympäristöön. Näistä käytetään nimitystä pinta-aallot, englanniksi low waves. Näiden ohella täältä maan lävitse singahtaa ikään kuin oikoreittiä pitkin matkaan runkoaaltoja, englanniksi body waves. Jos meillä on jossakin mittauspiste, niin kuin niitä nyt eri puolilla maapalloa kovasti on, Suomessakin taitaa olla peräti 10 tuollaista seismograafista mittauslaitosta, niin näihin mittauspisteisiin ensimmäisenä saapuu täältä maapallon lävitse oikaisseet P-aallot. Ajatellaanpa, että meillä olisi tässä vaikka nyt tällainen seismograafinen mittauspiste, jossa olisi paperirulla ja sitä pyöritettäisiin sitä paperia nuolen osoittamaan suuntaan tuonne noin ja sitten meillä olisi tässä kynä piirturina paperia vasten, hienosti näin. Niin kauan kuin järistyksiä ei tapahdu, paperiin kynästä tulee kohtuullisen suoraa viivaa ja sitten yhtäkkiä se alkaa heilua. Nämä ovat P-aaltoja, niiden jälkeen se hetkeksi rauhoittuu se kynä ja sen jälkeen se taas heiluu. Heilunnan syynä täällä ovat S-aallot, tuolla P-aallot. Kun äsken totesimme, että P-aallot liikkuvat 2 kertaa niin nopeasti kuin S-aallot, niin mikäli meillä olisi kilparata, jossa toisella radalla kipittelee vaikkapa P-vilpas, kuuluisa maantiedonopettaja, ja toisella radalla kulkee S-aaltonen, radan puolivälissä on väliaika-asema, täällä päässä sitten on maali, piirretään hienosti, ja täältä lähtöpisteestä lähtee kipittelemään nyt sitten sikana P-vilpas ja toiselta radalta S-aalto. P-aaltojen nopeus on 6 kilometriä sekunnissa, S-aaltojen 3 kilometriä sekunnissa. Kun P-vilpas saapuu väliaika-asemalle, S-aalto on vasta matkan puolivälissä. Ja siinä vaiheessa, kun P saapuu maaliin, S-aallot ovat jälleen jäljellä olevan matkan puolivälissä. Toisin sanoen, mitä pitempi on tämä juoksurata, sitä suuremmaksi P-aaltojen etumatka muodostuu. Jos palaamme nyt tarkastelemaan P- ja S-aaltojen saapumista tänne mittauspisteeseen, voimme ymmärtää käsitteen P-S-aalto-intervalli. Intervalli tarkoittaa aikaväliä. Monet urheilijat harrastavat hapenottokyvyn parantamiseksi intervalliharjoituksia, jossa juostaan välillä aivan hanat täysin auki ja sitten pari minuuttia juostaan ihan hölkytellen hissun kissun ja taas minuutti täysiä ja taas pari minuuttia hissun kissun. Tällä intervallilla tarkoitetaan aikaväliä, joka kuuluu P-aaltojen saapumisesta S-aaltojen saapumiseen. Jos ajatellaan, että meillä on jokin seismograafinen mittauspiste, jossa todetaan, että järistys on tapahtunut täältä vaikkapa 2000 kilometrin päässä, voidaan piirtää kartalle ympyrä, jonka säde on 2000 kilometriä. Vastaavasti P- ja S-aalto-intervalli saattaa ilmoittaa jollekin toiselle asemalle, että sieltä järistyskeskus on vaikkapa 1200 kilometrin päässä, ja täällä voidaan piirtää sitten jälleen kartalle ympyrä, jonka säde on tuon 1200 kilometriä. Näiden kahden mittausaseman avulla voidaan rajata järistyskeskusvaihtoehdot jo kahteen.
Jos meillä vielä on kolmas mittausasema, josta P- ja S-aaltointervallin avulla saadaan selville vaikkapa, että se on 3000 kilometrin päässä se järjestys, niin nyt täältä piirretty ympyrä lopulta rajaa tuon yhteen vaihtoehtoon. Toisin sanoen tuolla järjestys on tapahtunut. Näin P- ja S-aaltointervalli on arkipäiväisessä käytössä järjestyskeskusten sijaintia pääteltäessä. Edellisellä luennollamme oli puhetta magmatyyppien erilaistumisesta ja siinä sivussa myös maapallon sisärakenteesta. Totesimme, että maapallon ydin on kaksiosainen, on ulompi ydin, joka koostuu sulasta aineksesta. Siitä käytetään myös raflaavaa nimitystä nesteydin. Sen sisältä löytyy sitten tuo varsinainen kiinteä ydin. Nesteytimen ulkopinta on suurin piirtein 3000 kilometrin syvyydessä. Ja tuo sisimmäinen kiinteä ydin, sen säde on suurin piirtein 1200 kilometriä. Nesteytimen olemassaolo pääteltiin maanjäristysaaltojen perusteella. Jos ajattelemme, että täällä maapallon toisella puolella on maanjäristyskeskus, siellä alkaa rytistä ja räimiä. Keskuksesta maapallon lävitse ryntää runkoaaltoja. Ja nyt näistä runkoaalloista toinen tyyppi on nimeltään S-aallot, kuten äsken totesimme. Ilmeni, että S-aaltoja ei runkoaaltoina saavu maapallon toiselle puolelle, vaan sinne muodostuu S-aaltokatve. Tässä poikkileikkauskuvassa S-aaltokatve näyttää nyt sektorilta, mutta oikeasti se on siellä maapallon toisella puolella muodoltaan pyöreä, aika laaja alue. Ja juuri sen perusteella voidaan sitten päätellä esimerkiksi se, että nesteydin on nimenomaan tällainen säteeltään vähän reilut 3000 kilometriä. P-aallot sen sijaan etenevät yhtä lailla kiinteässä kuin nestemäisessäkin väliaineessa ja niitä täältä päätyy tänne toisellekin puolelle suoraan runkoaaltoina hipi-hipi vauhtia oikaisten. Mutta P-aaltojen käyttäytymiseen vaikuttaa aaltoliikkeen taittuminen. Taittumisen ymmärtämiseksi luomme pienen katsauksen pulkkailun perusmekanismiin. Tässä meillä on pulkka ja siellä pulkassa kököttää ihan selvästi joulupukki tuossa noin. Ja joulupukki ohjaa pulkkaa sillä tavalla, että hän ojentaa kätösensä ja jarruttaa sillä täältä toiselta puolelta. Silloin pulkka kääntyy sille puolelle, minne jarrutus kohdistuu. Samalla tavalla käyttäytyvät myöskin aallot. Tuttu esimerkki aaltoliikkeen taittumisesta on mehulasissa oleva juomapilli. Tässä on mehulasi, siellä nesteen pinta tuolla kohdalla. Juomapilli on tuikattu tänne. Ja juomapilli näyttää tekevän mutkan tuossa nesteen ja ilman rajapinnassa. Tämä mutka johtuu siitä, että valo liikkuu ketterämmin kaasussa, toisin sanoen täällä ilmatilassa, kuin nesteessä. Valon nopeus tuolla nesteessä hidastuu. Ja sen me sitten havaitsemme tämän valon taittumisena, joka tässä sitten oikein konkreettisesti näkyy mehupillin taittumisena. Maanjäristysaallot liikkuvat sitä nopeammin, mitä tiiviimpää on se väliaine, jossa ne etenevät. Ja maapallollahan paine kasvaa kohti ydintä mentäessä. Kun maanjäristyskeskuksesta lähtee vaikkapa nyt sitten P-aaltoja, tai aivan yhtä hyvin myöskin S-aaltoja kohti maapallon ydintä, niin nämä runkoaallot kaartuvat aina kohti maan pintaa.
Se johtuu siitä, että lähellä maan kuorta aaltojen liike on hitaampaa. Tosin sanoen nämä ovat vähän niin kuin pulkkailijoita, jotka suuntaavat tuonne matkalleen ja jatkuvasti vähän tältä maan kuoren puolelta jarrutetaan enemmän. Silloin kun väliaineen laatu vaihtuu jyrkästi, tässä taittumisessa myöskin tapahtuu jyrkkä muutos. Tuo punaisella varjostettu alue olkoon nyt maapallon nesteydin. Ja kun ajattelemme vaikka jotakin P-aaltopakettia, joka täältä lähtee liikkeelle, se kaartuu tasaisesti niin kauan kuin se kulkee täällä astenosfäärissä. Mutta sellainen P-aalto, joka nippanappa osuukin tuonne nesteytimeen, taittuu siellä hetkellisesti kohti maapallon ydintä ja jälleen tullessaan takaisin astenosfääriin se taittuu hetkiseksi jälleen samaan suuntaan. Ja tässä näkyy nyt selitys siihen, että myös P-aaltojen osalta maapallolle muodostuu tällainen P-runkoaaltokatve. Tämä kyseinen katvealue on tietty vyöhyke, joka muodostuu symmetrisesti tänne maapallon toiselle puolelle. Mä paan tuohon vaan PAQ. Kun S-aaltokatve oli ympyrän muotoinen, niin P-aaltokatveesta tuleekin nyt tällainen rengasmainen vyöhyke, joka ympäröi täällä maapalloa järjestyskeskukseen nähden vastakkaisella puolella tällä tavalla aika jännästi. Äskeisistä taittumishavainnoista ilmenee, että järjestysaaltojen nopeudet muuttuvat väliaineen laadun muuttuessa. Jos ajattelemme, että tässä meillä olisi tällainen koordinaatisto, jossa y-akselilla olisi etäisyys maapallon pinnasta ja x-akselilla olisi järjestysaaltojen nopeus niin, että täällä voisi olla vaikka 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tai vaikka ties miten tämä nyt sitten menisikään. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tuossa voisi olla 10, tuolla 2 kilometriä sekunnissa. Leikitäänpä, että meillä olisi tämmöinen asteikko. Ja vaikkapa tässä kohdassa olisi nyt astenosfäärin ja nesteytimen raja. Litosfäärin alueella S-aaltojen nopeus on 3 kilometriä tunnissa. Ja kun sieltä lähdetään sukeltamaan kohti maapallon ydintä runkoaaltoina, niin S-aaltojen nopeus kasvaa aika jyrkästi sitten, kun litosfääristä siirrytään astenosfäärin puolelle. Ja kas kummaa, ne tyssäävät kokonaan nesteytimeen tultaessa. P-aloilla on saman tyylinen käytös. Niiden nopeushan oli suurin piirtein 6 kilometriä sekunnissa, eli 2, 3, 4, 5, 6. Tämä on se vauhti, millä ne tuolla maan kuoressa litosfäärin alueella lähtevät liikkeelle. Ja kun sieltä kohti maapallon ydintä siirrytään, niin niiden vauhti nousee tuonne nesteytimen rajalle tultaessa aina noin 12 kilometrin sekunnissa. Mutta tämän jälkeen tapahtuu äkillinen nopeuden romahdus. Niiden vauhti tipahtaa suurin piirtein 8 kilometrin sekunnissa ja alkaa sitten taas täällä nesteytimen alueella uudelleen kiihtyä. Tämä jyrkkä nopeuden muutos astenosfäärin ja ytimen välillä on yksi selitys siihen, että siellä tapahtuu tuollainen niin voimakas taittuminen, että myöskin P-aaloille muodostuu sitten P-aaltokatve. Tässä on kuulkaa tällainen kauhea tilanne, että jollain ihmisellä on lähisukulainen, joka harrastaa appelsiinien viljelyä. Ja Simpura soikoon, siellä ollaan oltu talkoissa varmaan koko viikonloppu. Erinomainen mökkiviikonloppu tärväytynyt siihen, että on pitänyt istuttaa noita hiivatin appelsiinipuita suoriin riveihin. Niin eikö seuraavana päivänä tommonen kakku näistä appelsiineista on kivipännyt sivuun tollaan vähän niin kuin törkeästi. Pirullista touhua.
Mutta siinä näkyy hienosti tuon San Andreaksen siirroksen keskeinen olemus. Että siellä todella niin kuin tapahtuu tätä liikettä niin, että se on ihan suorastaan käsin kosketeltavissa. Voi ajatella, että tässä saattaa niin kuin naapurin kanssa tulla vähän sanomista tuolla, missä on tontin raja. Että sun appelsiinipuus hyppäs mun tontilleni viime yönä. Pistä se aisoihin. No tässä on sitten tämmönen lammastarhurinne painajainen. Tää on vähän kepulinlaatuinen kuva, että siinä on sitten taas yön aikana hypännyt, niin aita hiivatti soikoon 5 metriä sivuun. Ja koko lammasparvi porotokka karkas, kuulkaa sinne jonnekin varmaan San Franciscon kaduille palloilemaan. Mut tässä on hyvä jäynä, minkä voi tehdä tietysti vaikka naapurin isännälle, että yön aikana käykin siirtämässä tiestä pätkän tuollaan kivasti niin kuin 15 metriä sivuun, niin siinä on esimerkiksi teille kesämökki naapureiden kanssa, niin tämmöistä pientä terrorismia voi harrastaa ihan mukavasti. Mutta tämäkin on siis maanjäristyksen vaikutusta, että tuollaisilla siirroslinjoilla niin sattuu ja tapahtuu tällaisia hauskoja asioita. Tuo maankuoren liike, niin sehän on äärimmäisen hidasta ja vähittäistä yleensä, mutta sitten kun tulee maanjäristys, niin silloin se saattaa sitten todella ihan niin kuin yhdessä hetkessä hypätä paikasta toiseen. Tässä nyt tuli kauhea tällainen vuodatus, mutta me käytiin läpi käsitteet P ja S-aalto. Nopeusero tässä oli yksi semmoinen keskeinen pointti. B ja S-aalto intervalli ja siinä järjestyspaikan määrittäminen oli tämmöinen keskeinen juttu. Tuo kiinteä ja sulan väliaineen vaikutus tuohon S- ja B-aaltojen käytökseen oli tuossa yhtenä asiana. Sitten puhuttiin pinta- ja runkoaalloista ja sen jälkeen oli sitten S- ja B-aalto, katve, aaltoliikkeen taittuminen tossa. Koittakaa porukalla käydä lävitte tää lista näitä asioita. Jotenkin puhuen piirrellen tai sinun. Siellä kotona voisit katsoa saman asian sitten.